No niin, tultiin Hervantaa huikurin Villen polkujameille. Pojat on tänne väsännyt tämmösen safarilinjan, joka on erittäin mutanen ja liukas. Elikkä kuolonuhreja tulee varmaan aika runsaanlaisesti. Täällä on aika hyvin porukkaa paikalla ja tässä tulee varmaan ihan hauska päivä. Itellä on tässä muutama tunti aikaa puskeen. Katsotaan miten poikien käy. Liukkautta riittää. No siistejä noi mustat tosi. Hui. Sinne. Vetoja, vetoja! Siinä on vähän samanlainen. Oh yeah! Ai ai ai. Oi! Bam! Wow! Päivä teijuu. Päivä. Oh yeah! Woo! Bam! Voi! Sehän ei kyllä voi jarruttaa. Niin joo, jarruttaa. Hyvin se menee! Kaikki ok! Älä vaan luovuta! Meni rajalla ja sen yli. Tähän pieni vesisade vie kaveriksi, niin hyvä tulee. Tää on hienoja pyöriä tänään liikenteessä. Ai että. Aro tulee! No niin, omat linjat kunnia.
Toi mutka alkaa mennä aika härskiksi. Paras on sinne, jos yksin mennään. Siitä vaan kunnon megajuna. Ai ai ai. Perää. Täysi kontrollin menetys. Missä Lauri on nyt? Ei tuo, vaan tää seuraava. Se ei ollut kauhean puhdas suoritus. Mä nyt kun Olli vetää sillä, mikä sulla? Joku Ardent reissu siellä takana nousi. Hyvää. Se on aika muu sieltä. Se joutuu hakemaan vähän uutta linjaa. On kyllä vaikea kääntää tuolla. Hyvin tulee! No vähän vielä vaikeampi se, kun mulla hävi hetujarru. Niin tämä nyt menee ihan kaluana. Hyvin tulee! Hyvin tulee. Oi, oi. Kaikki ok? Tulee seuraava. Varo! Ei ole mahdollista, että komenkaali menee noin. Eiköhän joku mua päiviä. Se rupee moottori kiipeä tänne pallien alle. Taittuu, taittuu. Eikö ihan paraa? Morjes. Oh, yeah.
näkee se katse kamera. Hyvin se tulee. Tää on vaikee. Ei oo. Tää on vaikee. Mutta... Se on vaan mielessä se vaikeus. Tulee, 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 tulee! Otetaan nyt välillä itsekin vetoja. Vaikka hänen parkkiin ottaa aika aseet on näissä enduroreiteissä. Joo joo! Täällä on joka mutkassa joku nutulla. Katsotaas tää alaosa vielä. Hui. Pidothan on siis lähes nolla. Se on ihan hauskaa se kuluu asia. Hyvät jamit. Oh,
Tässä powerea niin. Mitäs tästä pitää mennä? Ei tänne. Hienosti tulee! Alas asti, yes! Tai mitä tapahtuu? Niin. Joo. Mennään opit perin. Siis Villen opit. Oi. Noi. Mutkajamit olis meikäläisen osata siitä siinä ja nyt pitää lähteä varmaan peseen pyörää ja tarvii varmaan mieskin pestä, mutta pirun siistiä. Hauskan get together oli huikurinville järkännyt tänne näin ja tosi haastava ja kiva mutanen rata. Tätä voisi tulla ajan toistekin. Ei mitään, jatketaan ensi kerralla ja se on moro.